Joo, me olemme Ismail, ja tässä nyt nopeasti Ismailan palataan tyhjästä. Tää on tosi lyhyt tässä vaan, mä nyt vaan sanon tota noin. Eli nyt on oikeasti siis jo saatu videokuvaa ja testikuva tästä Sony Xperia Play, eli PlayStation Phone, kännykkä, pelikonsolista. Ja mä en nyt ala tässä sitä esittelemään, mutta videolinkki on tässä. Ja sitten eikä tässä muuta. Että sitten vielä tässä, jos joku ei ole vielä nähnyt, niin Transformers 3 traileri on tuossa. Joten katsomaan niitä. Minä olen Ismail. Jos ette ole vielä kattonut tämän just postaamiani niin näitä Pokemon filosofia, Pokemon Let's Play -hommeleita, niin menkää katsomaan 5. ja 6. osat. Minä olen Ismail ja minä kuittaan. Kiitos.